Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran Kesseli perälle. Vedetään tosta vähän vodaa ja makkaraa ja sit me lähdetään Fleetarille. Fleetari on soittanut, että siellä on hommat valmiina ja meillä olisi auto siellä niin kuin ikään kuin ready. Me ehdittäis jopa tänä päivänä käydä katsastamaskin se hyvällä tuurella, jos me päästään tietysti tällä koslalla ehjänä paikan päälle. Miksei mä pääse tänne sisälle? Joo. Kiitos. No niin. Sitten otetaan vähän ehkä sellainen hieman ehkä taaemmas. Näin kuin viimeksi ja sitten bagola peltti ja ei muuta kosla käyntiin. Ai perkule, miltä tää kuulostaa. Näin, ja ei muuta kuin drivea päälle ja sit mennään. Vähän hankala kyllä kääntää tätä autoa, mutta ei se mitään. Meidän pitää muistaa hakea sitä traktorista se varoituskolmio. Se traktori on vielä toistaiseksi siellä mikä se paikka nyt on. No siellä justihinkin. Tiedätte hyvinkin, missä se on. Niin. Sitten siitä vähän väkivaltaista V8 revitellähän. Vähän tekisi tuota nossia mieli kokeilla, mutta ei mennyt kokeilla sitä kuitenkaan. Yritetään nyt päästä täällä vaan hengissä. Ei viitti täällä hiekkatiellä ainakaan kokeilla. Oi, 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 oi. Kyllä tää kääntyy, kun ei pidä yhtään niin kun jalkaa kaasulla, niin silloin tää kääntyy. Mut muuten ei kyllä, ei jumalauta. Jarruja tässä vehkeessä ei vissiin ole ollenkaan. Mutta niinhän se oli aikaisemmassakin siinä verkossa, niin mun muistaakseni sekin oli aika jarruton vekotin. Tässä ei muuten toimi mittaristo ollenkaan, ei tiedä yhtään kuinka lujaa ajetaan. Eikä tiedä onko täällä polttoainetta, eikä ei mitään tietoa mistä. Tää on niinku se on suurin piirtein toimiva. Mutta onhan tää puiki nyt huomattavasti nätimpi kuin ferkko. Kyllä jos mun pitäisi lähteä niinku miettimään, että jos mä laittaisin omia markkoja kiinni, niin kummanko ostaisin, niin kyllä se tällainen puikki olisi ehdottomasti. Okei, sitten voidaan mennä kyllä tosta perkulle, mutta olisi tänne jokelle kuskata sitä kiljua samalla. Oltais saatu siitä rahaa, koska meillä on aika persaukinen tilanne. 831. Oho! Se meni ihan suoraan yli. No ne. Tielle päästiin. Mahtavaa. Eikä sudikkaa. No ne. Tähän menee hienosti. Tää on kyllä hyvä kulkuinen vekotin. Vittu tää muuten menee oikeasti lujaa. Ei kauaa mene, kun ollaan Fleetarin tien päässä. Ei todellakaan käy kuinkaan! Fuck! Voi vittu! Nyt ollaan kaukana kaikesta. Voi saatana.
Nyt kun hetken miettii, mitä mä teen. Mä soitan serkulle, käsken sen viedä sinne Fleetarin tien päähän. Sitten mä otan kaljakorin tuosta kantoon ja kävelen sinne autolle, koska pitää se auto saada palautettua, muuten se paskoo se pemarin. Voi vittu, mikä työmaa taas tuli. Joo, kyllä. Kyllä minä haluan. Oi säätänä. Taas jäädään tähän sitten könöttämään niin pitkäksi aikaa, että herra mahtaa tulla ja... Menee varmaan ikuisuus. Hei! Auto näkyy! Oi jumalauta. Tämä oli kyllä niin turha jysähdys. Tämä oli niin turha jysähdys. Ei tässä on niinku, ei näin. Ja nyt kun tietää se, että tässä on taas kello mennyt aikaa ja... Saapa nähdä perkele, ettei tässä käy sillä lailla vielä, ettei me keritä sitä pemaria katsastamaan. Bah! Oi paskaa. No, toivotaan, että eritään se katsastamaan. Nyt mä enempää kittaa kaljaa, että mä pysyn edes tiellä. Pysyn ees tiellä. Sehän ei ole paljon pyydetty. Edellinenkin auto on täällä jossain puussa kiinni. Ai vittu. Ei auttanut turvavyöt, ei. No nämähän on niinku hengenvaarallisimmat vyöt, mitä on ikinä autoiluun keksitty. Aa, niin, sit lähetään. Ei ollut onneksi tosta Fleetarita mikään pitkä matka. No vittu saa nähdä, teemme uudestaan. Fletukan kioski vittu tonne jonnekin. No niin. No niin, missäs täällä on? Olisi kiva, jos saatais se auto katsastettua, niin... Niin. Sitten olisi ihan hauska niin kuin päästä tavallaan vähän sinne perjantai-kähinöihin ja näin ja... No ainakin täällä oli vielä paja auki, jotta ei kaikki kello nyt niin paljon ole. No niin, päästiinpäs täältä tän, vaikka nyt taas tietysti olikin tällainen helvetin reissu. Okei, mitäs täällä on? Täällä on konepelti auki. Miten se on mahdollista? What? Et ole tosissas. Miten tämä konepelti on irti? Miksi tuo hullu on ottanut tästä konepellin irti? Nyt mä voisin sanoa, että nyt menee jo vittuiluksi, koska... Mulla ei ole työkaluja mukana. Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei, vittu, et oo tosissaan. Oliko täällä mitään työkaluja? Vittu, täällähän on työkaluja! Voi jumalauta! Tää on meidän pelastus! Tää on... Ole sinä saatana hiljaa siellä, vitun mursu. Mikä koko toi on? Sais kutonen. Oli sillä luojan kiitos täällä työkalut. Mä vien mennessäni vittu kympiin hylsyn täältä. Ihan vaan kiusallani. Koska mä voin. Ai,
Tää on kiinni. Okei. Joku sitä itse asiassa taisikin sanoa, että tässä on semmoinen ongelma tämän konepeltin kanssa. Tää konepelti ei tarvitse pysyä paikalla. Mä löyhdytän ne kuitenkin ja ruuvaan kiinni. Niin ne on kiinni. Okei, sitten lähdetään katsomaan, onko se saanut tämän oikeasti korjattua. Toi mukaan. En tiedä, tarvitsenko mä tuota. No niin. Näin pitäis mulla laittaa vähän chokea päälle. No niin, lähde käyntiin nyt. Hyvin tuntuu toimivan. Kiitos, että oot korjannut hyvin hienosti tämän auton. Ainakin tää menee niinku suorahan. Tai no, suhkot suorahan. No niin, mennään tätä tietä pitkin sitten. Vaikka niinku tosi järkiä lähteä tätä tietä pitkin menemään, saatana, kun mä tiedän, että täällä tulee yllätyksiä ja kuolemaa ja kaikkia sun muuta. Kuolema tulee vastaan vihreällä Fiatilla. Jos ei oma kuolema, niin hänen kuolemansa, joka tarkoittaa linnareissua mulle, mutta... Niin kuin mä sanoin, just niin kuin mä sanoin, no onneksi saatiin väistettyä se kuolema tällä kertaa. Sehän nyt se vittu olisi ollutkin, jos olisi käynyt tuossa jotenkin tommonen pikku mölö ja henki pois, niin... Oi, oi, oi. Mutta onneksi nyt ei tarvitse odottaa enää ketään tällä tiellä tulevaksi. Ja toistaiseksi ei ainakaan kuulosta siltä, että mikä osakaan olisi vielä pudonnut. Saakahan ottaa jo choke pois. Saa varmaan. Mä uskon, että sen verran on jo... On jo lämmennyt tässä. Käynyt kuinkaan? Taisitte peljästyä, että siinä meni. Vitut. Kyllä tämä paskakasa käydään katsastamassa, oli mikä oli. Vitun hyvin korjattu. Mitä persettä? Mitä persettä? Jäähdytinnesteet tulee vittu silmille ja minä käyn tämän katsastamassa ihan taatusti. Taatusti minä tämän paskan katsastan. Tää pysy käynniskään vittu ihan paska auto. Ihan on paska auto. Oikein on BMW. No niin, nyt meillä on varoituskolmio mukana. Meidän on pakko hankkia siis tähän ensimmäisenä se parempi jäähdytin. Muuten ei tuu mitään. Toi vakiojäähy näköjänsä suoltaa vedet tuulilasilla, se ei jäähdytä. Keittämähän alkaa. No niin, vieläkö se Lindellin mahtava paikka olisi auki, niin olisi tosi huikea juttu.
Voi vittu oikeestikko! Ei oo totta, sä oon laittanut putiikkinsa kiinni. Piruko ei tiedä yhtään mitä kello on. Onko täälläkään enää paikat auke? On. Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kauppaan. No tervetuloa Teimon kauppaan. Minä pistän täältä sitten 50 tähän ja ihmettelen vitutustani ja nähdään huomenna sitten uudemman kerran. Ei saatana. Ootko sinä kuullut sitä kahjo-ohjelmata tuolta radiosta? En. On kyllä ihan Jonni Joutavata sekki uko höpöttäminen siellä, kun ette... Muista syyvä, ettei tule nälkä, mutta se nälkä tulloo silti. Kuka Tuomassakin nyt kehtoo kuunnella? Ilmeisesti silläkin nyt on joku kuuntelija kuuntelija. Viikko se silti tulloo uudestaan se sama ohjelma. Niin... No sanoppa kuule. On. Ihan samaa mieltä. Tuokin vittu vei vielä 50, oho. Voi saattana. Morjes. Keskiviikko toivoa täynnä, kuka vittu tuloo noiluja ohi? Aika vaan keltaisella viivalla ohitte. No niin, kokeillaanpas mitä keskiviikko meinaa. Saataisko keskiviikkoina katsastettua? Olis ihan reteetä, mä haluan nähdä. Jaha, täällä on Lätäsen linjakin tuota niin. Niin. Paikan päällä. No niin. Sitten me ajetaan tämä tähän. Näin. Nypätään skägäristä ja... Tää sitä ottaa virta pois. No älä nyt siihen oven väliin jää. Pässi. No niin, katsotaanpas. No, mulla on rahaa edes siihen. Olipa hiljainen kaveri. Eikö tää sanonut aina joskus jotain? Nyt nähdään. Nyt kuulkaa jännittää. Jumaliste. On tämä paskanen tehe kanssa nähty taas vaivaa, mutta... Ihan vittu solomus. Joka puolelta. Jännittää. Ei siellä mitään reikiä, se on kuule ihan hyvä. Se on todella hyvä. Oot sä melkoinen seppä, jos sä pystytään näin, mistä sä mä veikkaan, että ei mennyt läpi. Ei täs tuu jumala poikasi eikä mun ihe. Ei tuu vittu mitään. En mä tiedä mitään. Mitä? Mä en pysty enää sanomaan. Hylätty. Niin. Päästömittaus. Tää on niin vittu, mä en otin sen säädön. Auton katsastaminen on niin vaikeeta. Ei vittu saatanan kusimuna. Mä en otin sen vitun kaasarin säädön. Vai otinko? Oi perse! Siihen meni rahat. Voi perse viekoja, kun mulla ei ole sitä mittaria, niin mä en pysty sitä itse säätämään. Ja mulla ei ole rahaa ostaa sitä mittaria, kun... Haista vittu sitten. En mä nyt tarkoittanut, että mä vedän ton varateimon ovehen. Toi on joku kauppamodi. Ei saatana, tuohan tulo hullu päälle.
Mä en tiedä nyt oikeastaan mitä mä tekisin. Kai mä lähden sitten kotiin. Kotia itkemään ja ihmettelemään. Mun pitää saada se helvetin mittari. Oiskaan se mittari voinut saada ostettua. Pitää melkein katsoa, jotta onko mulla rahaa siihen mittariin. Että jos mulla on rahaa siihen mittariin, niin mä pistän sen mittarin tilaukseen ja säädän tuo kaasuttimen itse. Voi perseen suti. No, kyllähän mä nyt saan jokelta tietysti rahaa, jottei tää nyt siitä ole kiinni. No, tällä ei uskalla nyt kauhean lujaa sitten edes ajaa tällä vehkeellä, kun se rupee polttaa sitä kannenpahvia. Ja se nyt varmaan, se siinä nyt varmaan onkin, että minkä takia se kansipahvi palaa, niin mä luulen, että se ongelma on just se, että kun se kaasarisäädöt on poskellansa. Oi saakeli. Tää oli nyt kyllä ihan kusipaska juttu. Oho. Pitää vain saada tää auto suurin piirtein se heidän kotiin. Mulla on kyllä semmoinen tunne, että mä pistin kyllä sen kaasuttimen säädön. Tai sitten. Mikähän se oli se optimaalinen säätö? Oliko se joku 14.6? Tai jotain sellaista. Se on kyllä harmi, että täällä autossa ei ole minkäänmoista radioa. Täytyy sanoa, että sekin on jännä juttu, jotta mä en tiedä, mitä tolle Sirkallekin on tapahtunut, kun Sirkkaa ei ole näkynyt sitten sen jälkeen, kun se soitteli sinne sunnuntaikirkkohon, niin sen jälkeen ei ole Sirkkelistä kuulunut mitään. Sirkkeli on aivan mykistynyt. Oho. Kalaa sille pitäisi viedä, mutta sille on paska viedä sitä kalaa, kun ei se ole paikalla. Ei päästä ikinä hakemaan sitä makkaraa ja maitua sille kaupasta. Kun ei saada sitä kalaakaan vietyä. No niin, kolmosta silmähän. Voi kaasarin säätö helvetti, voi perse! En tiedä, oli tai ei. Whatever. Ei se nyt mitään hyödytä, kun ne on ne kalat on siellä. Siellä katiskas. Siellä saattaa olla jo aikamoinen läjä kalaa. Okei, enää pari mutkaa. Ja sitten päästään tuonne kotitielle. Okei. Pikkuinen siinä piti sutkuttaa, kun kerta pystyi. Voi vitun hylkypaperi.
Ei. Nyt sitten pitää odotella, että saadaan vietyä se. Kirje ja niin kauan, että se nyt tulee sitten tähän se mittari. Ja sitten kun se mittari tähän saadaan, niin sitten tietysti nyt päästään sitten, mutta muuta vikaa ei ollut, joka on niin kuin positiivinen juttu sinänsä, että muuta, mitään muuta vikaa ei ollut, paitsi se päästö. No, tämä oli tällainen kokeilupäivä. En mä olettanutkaan, että se menee läpi, mutta ehkä mä kyllä vähän oletin. Ehkä mä kyllä ihan vähän oletin. Mä en niinku nähnyt. Tuliko siihen paha jälki tuohon takapäähän, mä jo sen seinään. Ei tullut mitään. Ah, katsotaanpa syy, mitä se mittari maksaa. Lisämittari, Zeus-mittari 549 markkaa, eli me joudun tekemään sen nyt sillä tavalla, jotta kun ehkä mä sen nyt tilaan nyt. No niin. Kai mä sit joudun menen tällä. No joo, ei muuta kuin takaisin. Ei, tämä saatana hehkuttaa ensiksi. Oli käyntihin nyt. Kuka soittaa? Kuka mulle nyt oikeasti soittaa? Halo? Isäntä, kun soittaa. Onko se kyllä puimuria ikinä ajanut? No ei noo! Pitäis tuo meidän puimuri päästä siirretyksi tuolle rustakaan pello. Mä ei saa! Jos pääsit ajamaan sen, niin olis kyllä hieno homma. Olis varmaa! Ja siihen nyt oli. Jaa. Mutta kun terve taas. Terve. Oi vitun tohvakan torvi. Mä just katoin, että ei kai toi etu... Joo, ei. Se vain heijasti toi. Mä katsoin, että vittu tää eturengas on hajalla. Mutta onneksi oli vain tuo lokasoja, mikä heijasti. Mut ei saatana. Se on taas kumikki hajalla jo. Mä voin nyt viedä tämän. Tämän läjän tästä. No. Lähtetään. Ai niin, mä unohdin tän jarruongelman tässä vehkeessä. No. Perkeleen. Tässä pelissä ei voi kyllä suunnitella yhtään mitään tehtäväksi. Ei sitten niin mitään. Ei sitten yhtään mitään. Saatana. No, ainakin mennyt saadaan tämä tänä päivänä. Ja nyt sitten varmaan kun tässä odotellaan, niin ehkä me joudutaan tekemään sen puimurin kuljetushomma, että saadaan fyrkkaa lisää. Mä pelkään koko ajan, tuo envelope lähtee tosta niinku liitoon ja lentää jonkin hevon helvettiin tätä autosta. En halua hukata sitä. Joo, me voitaisiin sitten yrittää tehdä sitä rahaa vähän sillä lailla, jotta viedään se puimuri pois ja sitten tosiaan toi jokelle kiljua ja näin. Mä luulen, että me joudutaan nyt toimimaan tässä pikkuisen sillä lailla.
erikoisesti. No, ei se toisaalta mitään haittaa, ettei Pemarin katsastus mennyt. Mä uskon, että se tulee kuitenkin nyt... Nyt varmahankin... Varmahankin tota niin... Niin. Mulla on semmoinen pelko, että se tulee kuitenkin. Eikö, ota se kirje siitä. Sitten vaan otat sen kirje. Nää. No niin. Sitten sinne vähän sillai. No vittu. No niin, se meni. Päivä ja tervetuloa Damon kauppaan. No terve, Damon kauppaan. Pannaan taas 50 tänne sun myllyys. Saakeli mikä päivä. Ato, ei. Siitä rumalla naamalla kymppi, ei mitään. Eikä mitään. Nyt olis markkaa tarjolla. Nyt markka ei. Mä helvettiläinen, kun nää ihmisetkin, kun ne ei tajua mistään mitään, kun jotkut pitää keskellä yötä soittelua, niin kuin Jonni Joutava, tai mikä kerkis kyllä päivässä aikakin hoitoa. Kyllä pistää vihaa, kun minunkin lyhyet yöunet aina keskellä. Minä olenkin suojannut ottamaan tuon puhelimen irti seinästä, niin sä oot kyllä ihan niin paljon... Soittelokaa Jokke tollekin. Voi olla, että Jokke soittaa. Jokkeko soittelo? No niin, ja sieltä nyt jumalauta, 20 on taas tilillä rahaa. Tai ei todellakaan tilillä, vaan nyt kato! Ei saakeli, 10 vaan. Mistä tää musiikki tulee? Oliko se radio päällä tuolla autossa? Se ei puhunut yhtään mitään. Kai täällä on vaan huono kuuluvuus. Puhunut koko matkalla mitään toi radio nyt yhtäkkiä. No niin, siitä nyt anna. Ei jumala, tää on paskakone. No niin, moro. Mut joo, tämän päivän systeemit on aika lailla tässä, mitä nyt on tehty, ja voitais miettiä sitä Tohovakan hommaa tota niin huomenna. Sitä puimurin kuskausta. Täällä on BMW:n peili, missä on kaljaa takapenkillä. Mikäs peili tällä puolella on? Jos mä laitan sen tuon kiinni. Onko elämälläni tarkoitus? Tällä puolella ei ole mitään peiliä, mutta tuolla tosiaan tuolla toisella puolella, niin täällä on rahaa. BMW:n peili. Aina vaan rahaa. Joka on ilmeisesti, me näemme tästä, että BMW on kotona. Tuolla näkyy niitä pyörän nostureita, tai ei niitä pyörän, niitä pukkeja. Pyörän nostureita, siis pukkeja. Ja sitten se, nähdään tästä, tää on tämmönen varkauskamera. Nähdään, missä BMW on. Mutta nyt meikäläinen kiittää ja koittaa. Kiitos, että olette mukana tsiikaamassa tuota niin päivän satsit tätä. Ja... Ei muuta kuin ensi kertaa. Moi.